Me tultiin tän Peten kanssa nyt kokeilemaan Kemiran radalle, että saataisko me täydellinen kierros pelattua täällä ja lähdetään katsoa millä käy. Kovasti kokeilla. Tsemi. Tosiaan väylä 1, tommonen 66 metriä. Tossa on Mando vasemmalla. Tuolta puiden takaa löytyy kori ja nyt mä lähden hakemaan money shotilla tuolta semmoista hyssepommia tuolta ylhäältä ja katsotaan milleen käy. Pikkasen tuulen pitäisi avustaa. Vähän lyhyeksi, tosi lyhyeksi jäi. Ei, no. Mä lähden kokeilemaan Trailblazeria semmoista oksien alta. Saa hakea korille. Katsotaan kuinka meidän käy. Se on muuten Se on korin alla. putilla. Se on korin alla. Sillä lähdetään. Päästiin tänne putille ja Peteltä hyvä heitto. Haluatko sä ottaa? Kokeillaan jos mulla onnistuisi. Otat birdin pois. Kyllä momentumi auttaa. Oho. Heti Tuuli pistää vähän mut oikein. puttamaan. Älä nosta sitä pois. Tuuli Täällä on vähän kyllä aika oikein. kova tuuli, et No. katsotaan. Se ei vähän oikealle liikaa sitä. No niin. Pelaa vaan paari pois siitä. Ekaa väylää nyt tulee ikävä paari. Ei voi minkään. Tuuli teki kepposet. Joo, mä lähden tähän Kemira 2 väylää 92 metriä. Mä lähden Treasure Huntilla. Lähden hakemaan tuolta vähän oikeen kautta. Katsotaan milleen päästään. Täällä on vähän tämmönen myötätuuli tällä hetkellä. Olipa matala. Hyvin Mut se jakso menee- kannatella. Oli hyvä. Se on ihan hyvä Oli paikalla. Oli buena. Mä lähden täällä mun työhevosen Lunariksella kokeilemaan, että kuinka pitkälle myötätuuli vie. Mene. Vähän pitkä nurmikko, se ei pompi. Joo. Mitkä kengät sun tykkäät? Nämä on kyllä just uudet kengät. Hokan Speedcoat 6. On oikeesti on kyllä tosi mukavan tuntuiset jalkaa. Et näissä on aika kivan pehmeä toi pohja. Joo. Et toivottavasti on nyt hyvät, että ekaa kierrosta käytössä. Ja Nythän sä näet sitten, että meneekö Jep. jalat ruvelle vai ei. kyllä mä uskon, että nämä on kyllä On. tuntuu tälle alkuun tosi hyvältä ja Ne on hyvät. tulee kovaan käyttöön. Joo, vähän lyhyeksi jäi. On tässä nyt, mitäköhän tässä olisi 10. 12 voisin sanoa. Joo. 12-13. Katsotaan vähän. Hyppyputilla voit mennä. En mä hyppiputtaa. Mä kyllä ehkä pistän tän jopa sisään tästä. Katsotaan. Ui. Hyvä haku. Nyt sä etit mulle sitten tän homma. Saa pistää sisään. Mene. Ei vähän oikealta. Nyt ollaan sit niinku 2 perässä. Ai. Tekee tiukkaa, niin ei auta mikään. Vähän tuo tuuli äsken paino kyllä. Ei, mulla meni ihan puhtaasti ohi nyt kyllä. Mulla paino vaan siis tosta tarkoitin drivea, niin vähän Joo. paino tuuli alas. Nostanko tän paarin tästä? Nosta pois. Kyllä me tästä vielä noustaan Ikeestä. Joo. Ehkä. Seuraava väylä on hyvä. Tästä. Joo, tosiaan väylä 3, 129 metriä, par 3. Mä lähden nyt Premier DD3 lähden hakemaan ja katsotaan mille käy. Pikku hipsu siihen puista. Ei mitään, ihan okei. Se on ihan keskellä On. väylää. On. Se on ihan... Mä lähden kokeilemaan Stellarilla. Tää se rupesi tuuleen vastaan nyt, että nyt joutuu kyllä oikeesti aika lujaa tätä.
lippas. Joo. Käy vähän yli. Aika kova toi tuuli. Vähän. Joo, tuuli kyllä tekee tästä aika vaikeeta. Tää on varmaan nyt radan vaikein pöydittääkin tää päivä. On joo, ei tää niin normi, jos heität joku satku tai jotain, niin kyllä pitää semmoinen 120 käsi olla, että jos sä pöydi haluttais. Joo, ei oo ihan ollut hyvä startti nyt tähän näin. Noin. No, Kyllä näistä sanotaan, että perfect roundi on myös se, että me jätetään yhtään bogi. hyvä huomio. Lähdetään siihen, että ei tule yhtäkään bogia. Joo. Aloitetaan nyt sillä, että ei yhtään bogi. Joo. Sitten jos tulee, niin sitten me yritetään lähteä kotiin kävellen. Hyvä huomio. Oli taas se sun Joo. VD, mun taisi mennä jonnekin tänne puitteen sekaan. Joo, tuli ihan kivasti tänne. Aika hyvälle paikalle. About 60 metriä vielä korilla. Mä lähden varmaan tuolla sledillä. Lähden hakemaan semmoisen pienen kevyen. Minkälainen kekko toi sledi on? Tää on vähän niinku Bergin tyyppinen, mut ehkä vähän niinku Nopeampi. nopeampi. Okei. Ja vähän suorempi jopa Joo. ehkä. Katsotaan, milleen tää ton tuulen kestää. Tässä nyt ei ainakaan tuule ihan hirveesti. Ei nyt, joo ei. Nyt kyllä lipsahti. No. Pikku lipsautus. No. Muista Jäi nyt, vähän käteen. pitää olla niinku bogi vapaa. No niin, pist kori alle. Joo, mä yritän. Mä lähden kokeilemaan gravityllä. Jos ei tää ole kauhean vastis, mikä tuolla tulee nyt, niin silloin tän pitäisi toimia. Suoristi. On siellä Pitkä kova vastatuuli. Joo, siellä on vastatuuli nyt. Ja itse asiassa aika kovakin näköjään, koska toi suoristi noin pahasti. Joo, mulla on ollut jotenkin itse ollut tosi paljon niinku putteriheiton kanssa on ollut ongelmia. Sen takia mä käytän tuota justiin harjoitellessa, koska en mäkään niinku perusputteriheittoa, niin mulla jää käteen ne aina. Joo, mulla on vähän samaa ongelmaa. Mä krippaan aika useasti sen. Mm-hmm. Mitä opimme tästä? Kenttätreeniä. Kyllä, Sinne pitäisi mennä. siihen on pyritty. Ei oo ehtinyt. Me otetaan varmaan toi. Joo, otetaan totta kai. Se on ihan paljon lähempänä. Mutta taas toisaalta jos me katsotaan, niin se on semmonen 90 vastatuuli. No joo. Siitä voi tulla aika mielenkiintoinen. Mut jos mä nyt kokeilen tossa noin ja jätän paineet sulle. Joo. Talo kato tarjoa. Ei takku, olisiko tää 7-8? Pistä sisään, niin mun ei tarvitse putata. Ei. Ai, pistetään. Katsotaan saadaanko aviaari korin pohjaan. En tiedä mikä nyt on. Tarvitaan puttitreeniä tekee. Hienoa. Hyvä oli. Kyllä toi aviaari toimittaa. Se on toiminut mulla aika hyvin nyt. Joo. Kyllä mulla pitää selkeästi ruveta tää puttitreeni taas vetää. Talvella kun mä Joo. vedin, niin se tuli semmonen, nyt kun on taas olla vähän hiljaisempaa, niin rupee Kyllä. karkailemaan. Ja se tästä. Kohti seuraavaa. Kyllä. Yllättävän paljon Tosiaan, väylä 4. 3 paaria tässä nyt alla. Tästä muuttui vähän tämmönen bogey free kierros, et katsotaan nyt saadaanko pidettyä. Tosiaan par 3, 90 metriä, aika tommonen tiukka. Katsotaan, mä heitän MD4. Haetaan tohon noin. Haetaan mahdollisimman lähellä koria. Ja et pysytään väylällä. Vasemmalla puolella tie on auttiin, niin pysytään väylällä. Kutakuinkin noin. On hyvä. Aika On hyvä. täydellinen. Se oli hyvä. Hyvä, sit mun tarvi hirveästi ressaa, niin mä voin kokeilla pienellä hysseflipillä ponskeiderillä. Katsotaan, kestääkö tää yhtään. Oi morjes. Kestää. Vähän kovempaa olisi saanut heittää, mutta toi on just silleen kiva, kun nyt toi kääntyi vähän myöntäiseksi. Mm. Niin toi on just sellainen, että se niinku
Se vaan niinku lähtee. Joo, tää tuuli on täällä tämmönen aika pyörivä, niin No nyt on taas vastatuuli. no juu, tekee aika esimerkiksi haastavaksi nyt tän. Niin sekä. Se on ehkä ihan hyvä nyt, että Bogi Freelle lähettiin. Niin No. kyllä Toisaalta kohta me mennään sitten niinku, että kokeillaan tuo tupla Bogi Free rundi. Ei vaan, pidetään tuo Bogi Free. joo. Tää on aika vaikea nyt täällä tuulessa toi niinku paras. Joo, ja tää on raatana täydellinen sellainen, ja- niinku, että perfect roundi. Käsitykseni mukaan näitä kisoissa koskaan vielä tehty. Joo. Et jos katsoo pari kisoa, niin olisiko se -15 taitaa olla niinku ihan ratainkka parikisoissa, niin otetaan tuo sun. Joo. Mulla jäi Se on vähän ihan lyhyeksi. putilla näköjään. Ei se ihan ole, mutta melkein. On se aika pitkällä putilla. Oli hyvä. Oli kyllä tosi hyvä. Haluatko sä pistää ekan putin? Mä otin kumminkin. Oon jo Joo, ottanut pari mä voisin- ensimmäistä. Voisin vaihtaa vähän putteri. Mä kokeilen Sonic Gripin momentumilla. Jos se kestäisi pikkasen tuulta enemmän. Mene. Ei, oikealla toi. Jotenkin nyt toi oikea puoli tekee sen. Mä en tiedä mikä sitten on tullut. Mäkin otan kyllä varmaan pienen askel puti. Vähän liian korkea. Joo, mutta ei mitään. Se oli itse asiassa ihan hyvä. Mä luulen, että siitä on hyvä jatkaa. Mulla liiti kuitenkin sen verran pitkälle toi. Et... Joo, otetaan toi sun pelavaa toi pois tosta toi paari. Niin. Päästään seuraavalle. Mä voin nostaa tästä. Joo, nosta vaan. Tarviiko olla hälytysvalmiudessa vai meneekö? Kyllä mä tästä pistän toivottavasti sisään. Helppo. On kova. Hyvä oli. Paarilla mennä. Toistaiseksi. Joo, väylä vitonen. Tolleen niinku 89 metriä kääntyy oikealle. Mä lähden heittää foree jailbreakillä. Tää on ollut toiminut ihan hyvin tähän näin, niin fore-heittoihin, niin lähdetään kattoo. Siinä pitäisi olla ihan On hyvä. aika hyvä. Se on ihan putilla. Hyvä. Se on putilla. Millä sä lähet? Mä kokeilen stellarilla. Kevyempi stellari, niin ei tarvitse heittää niin luja. Tää foreku ei ole meikäläisen niin leipätyötä. Sori, katoin väärin ton pituuden. 59 metriä Sekin on. on vajaaksi. Mutta ollaan me nähtävästi Me ollaan putilla. Putilla Katoin jo näyttää vähän sulle. väärin. Se näytti tossa rataopasteessa, että 89 tolleen pitkään No mä rupesin katsoa, että mä nyt en 89 ihan noin kevyesti heitä. En mäkään kyllä. Mulla on kumminkin aika heikko toi fore, mutta Sama. siis sinällään aika hyväkin niinku. Joo, oli. Aika Se kiva toi fore. Toi jailbreak on toiminut itsellä tosi hyvin forella. Joo, mä käytän kevyempää stellaria, just tällaisia niin vähän lyhyempiä. Just sen Joo. takia, kun se kuitenkin tulee sieltä. Onko toisaalta 62 grammanen, niin sitä ei Joo. tarvi repiä niin älyttömästi. No saat sieltä työnnellä. Me ollaan tossa niinku Käy ottaa sieltä itsellesi. pikku nostoputti. Käy ottaa itsellesi honorit sieltä suoraan. Se on ihan. Tää on kyllä niinku. Se oli Toi oikein. jailbreak on kyllä hyvä. Joo, se oli hyvä kyllä. Katsotaan. Pikku vastatuuliputti tässä on kyllä, mut yläpanta. Okei, sä vähän korjasit liikaa nyt. Nyt sit mä tietysti pelaan alapantaa. Noniin, hyvä. Se taisi olla Mulla ei ensimmäinen kelvannut kakko. solo birdi, niin Joo, sen sä menetit nyt. joo. Sä, Ei voi minkään. tossa on sun roodiskus. Noniin. Et sä joudut nyt luovuttaa mulle ton. Joo. Ei se mitään, mä annan sulle seuraava. Vähän toi vastatuuli nosti kyllä sitä. Joo, ja sit kun sitä rupeaa kompensoimaan sitä tuulta, niin useimmiten käy just noin. Jep. Tää on kyllä ihan hyvä määrä porukkaa, että Tää on nähdään pelaamassa. Niin. näin hieno keli, niin kyllä tää porukkaa menee koko ajan. Et sille on... Okei, väylä numero 6, par 4, 140 metriä.
Tää on semmonen oikein klassinen doglegi oikealle. Tuolla on Mando, pitää kiertää vasemman kautta ja kori löytyy sitten tuolta oikealta kaukaa. Mä lähden kokeilemaan nyt Bonscaderilla, jos mä pääsen tosta niinku portista, niin sieltä saa hyvän jatkoheiton sitten. Vähän se niias liikaa, mutta jäi se nyt siihen omalle paikalle. Joo, no mä lähden nyt sit hyökkäämään. Mä lähden hakemaan pitkää antsaa Stormbreakerilla. Tonne noin. Saa aika hyvin heittää nyt sitten. Nyt just sopivasti tuuli näköjään vähän rauhoittuu, niin pitäisi saada ihan hyvä heitto, jos onnistuu. Se kääntää rullaks. Ja se on ulkona. Se on ulkona. Todennäköisesti. Menikö? En näe kyllä nyt yhtään. Meni just sopivasti tonne puun taakse, katsotaan. Joo. No ainakin toi Peten on hyvällä paikalla. Niin. No ei se hyvällä ole, mutta No hyvällä jatkopaikalla, kyllä siitä pääsee korille. Kyllä sit periaatteessa pitäisi päästä. Joutuu vähän nyt puskien yli heittää, mutta ei se. Jos ei se jäänyt noiden puskien alle, niin mä lähden kokeilemaan Sugar Gliderilla, että jos mä pääsisin silleen tuohon reunalle, että pääsis vähän jatkolle sieltä. Toivottavasti tää kippaa nyt yli sitten. Aika kova vastatuuli. Kyllä se kippasi. Mitä luulet? Pitääkö hakea lähemmäs? Pitää. Se tipahti suoraan alas. Se oli sen verran jyrkäs kulmassa, että se tipahti suoraan alas. Kuinka paljon tästä on vielä korilla? Se ei 80. Aika kovaa saat heittää. Mietin, että pitäisikö mun nyt heittää sitten. Tähtää tolle tikulle, jos sä oot epävarma, että se ei käännä, niin tähtää tolle viimeiselle tikulle, mikä näkyy tossa. Joo, mä lähden tälle puolelle. Tää on kyllä aika kova tää tuuli. Niin on sen takia justi. Ehkä mä vaihdankin vielä. Tää on vähän saattaa olla liian alivakaa. Mä heitän heksillä semmosen antsan tonne. Tän pitäis sentään vähän kestää nyt tuulta. Okei, tuolta leveältä. No ei ollut kyllä kauhean leveältä, mut Hyvin kesti. Se voi olla itse asiassa aika lähellä tuotu sen verran korkea. Oli. okei, se oli hyvä. Hyvä. Kiitos. Hyvä. Noniin. No sä katsoit, että se lähti just niinku taittaa Joo. sen ylhäältä, se näytti positiivisesti. Hyvä. Noniin. Tänne tultiin tossa puskassa, jos kuvaa sinne, niin tässä olisi birdie-putti, jos nyt laittaisi birdin pois, niin laitetaan markkeri tohon noin ja tää on birdie-kortti. Tää on tosta. Mä saan näköjään perustanssi, ei kun en saakaan. Hyvä oli. Birdie-kortti. Ja nyt. Päivän ensimmäinen birdie. Nyt niitä on jo 2. Mehän ruvetaan tekee niinku kovaa tulosta. Jep. Tästä se alkaa. Joo, mä lähden nyt uudestaan Stormbreakerilla. Pitäis päästä tonne oikealle sen verran, että 125 metriä par 4. Ja tosiaan kori tuolla oikealla. Tossa on tommonen pieni välikkö, mihin nyt halutaan päästä, niin lähdetään hakemaan. Oho. Se käy aika rajustikin yli. Jep. Okei. Ja nyt se sit heittää niinku sivumyötä. Tää tuuli on aika tämmönen pyörivä, niin ei oikein osaa katsoa kiekkoja oikein nyt tällä hetkellä. Mahdollisimman flättinä kun yrittää, niin sit siinä käy jomminkummin, joko se kääntää yli sen tai sit se liitää. Katsotaan. Alas siinä jo, on alas jo. Joo. Se on siinä Oli tässä. hyvä. Voi olla, että se meni hiukan pitkäksi. Se taas tarkoittaa sitä, että joutuu heittämään tosi jyrkän. Joo. No niin, vähän se tuli pitkäksi. Toi on nyt sitten semmonen niinku aika lailla hevosen kenkä, mikä pitää heittää. Sivutuulin mä kokeilen Trailblazerilla, että jos mä saan pikkasen apuja tosta tuulesta. Ai, niin Löysi pui. oksan. Joo, Oi mä harmi. lähden nyt heittää Sextonin Firebirdillä aika tiukkaa tuolta
puiden niinku välistä. Katsotaan milleen käy. Aika lailla noin. On hyvä. Aivan loistava. Se pitäisi olla aika hyvin niin. Joo, se oli hyvä. Mulla ehkä pikkasen oli ahne, että mä yritin hakea tuolta sisäkurvista sitä. Joo, Pitänyt ehkä luottaa siihen feidiin enemmän. kyllä. No, oppii eikä kaikki. Otettaisiko birdie? Riski on olemassa. Se voi itse asiassa... Mä en nähnyt pomppasko se sun kiekko yhtään. Joo, tänne tultiin Pirkko-paikoille. Katsotaan jos sais laitettua. Myötä tuuli tiputtaa alas. Ai, Tee heti, että se on myöntäinen, mikä sieltä tulee. Nää on pahoin nää. Mitä sanoa tuonne kaupallekin ottaa semmonen tuulikone, mikä puhaltaisi Ei, myötä- ja vastatuulle. Pystyisi treenaamaan tuuliputteen. Mutta Kyllä se menee. Nyt tippuu kaikki kädestä. Elää heitä pois. Birdillä mennä. Jälleen kerran. Neito oli itse asiassa, nyt löysin sopivan tuuliraun, niin se meni ihan niin kuin mä halusinkin. Hyvä. Tosiaan yksi radan vaikeimpia väyliä varmaan. Väylä 8, par 3, 67 metriä. Tosta noin tripla mando. Mä lähden koittaa ledillä tosta läpi, jos tällä kertaa ei krippais niin pahasti. Tää tuuli on kyllä kova. Se on ainakin läpi, mut pitkäks. Aika paljon tehoja käytit. No joo, Tota, vähän liikaa tehoa kyllä. joo, tää tuuli tekee tästä ehkä yhden vaikeimmista. Mä kokeilen ifolla. Jos mä saisin sen nyt sit pysymään. En saan. Ai. Joo, mä jänkkäsin sen. No, varmaan sledistä mennä. Joo. Toi on just silleen, niin kun yrittää miettiä koko ajan, kun tässä on näin kova tää vastatuuli, että millä oli heittää sen kiekon. Sitten siinä tulee tollanen, että rupeaa rempaus sitä. Jep. Se on niin aina huono näissä. Sitten mä heitin pienessä hyssessä sen. No kun mä mietin, että käännäänkö mä tuolta, mutta toi on sen verran vakaa, että se saattaa sit jäädä siihen. Niin sit se olisi lähtenyt tonne. Niin. Tultiin tänne niinku Ysiväylän tiille. Jos kuvaat, niin aika paljon puita. Siinä on Pete, tulee kohta puun takaa siinä. Vähän on, se on tuolla niinku puiden takana. Nyt on vähän, tossa on kyllä niinku tuolta puiden välistä pääsee. No, toivotaan parasta ja pelätään pahinta niin sanotusti. Pistetään aviaarilla tosta. Vähän on hankalan näköinen kyllä tää. Olisiko se niinku antsaputti tuolta vai tosta puiden välistä? Se Kumpi? Antsaputti, sulla on enemmän tilaa. Katsotaan saaks väännettyä sen. Jaha. Nyt mä pistin liikaa antsaa. Okei. Okay. Kokeillaan, mites täs käy. Mene. Ei ihan jaksa. Hyvä heitto. No joo, ois ollut vähän olisi uskaltanut laittaa enemmän temmiä siihen. Mä luotan siihen, että sä nostat sen sisään. No mä voin käydä nostamassa nuoremmakseni. Nuoremmaksesi. Noin. Selvittiin paarilla. Toi on hyvä sille, että kestää vähän tuulta toi Sonic Grip-versio noista. Ei se puttarimuovi, on se premium-muovi. Niin joo. Se kestää vähän enemmän tuulta. Toi on pikkasen alivakaa tää versio. Se kääntää aika nopeasti yli sitten, että kattaa sitä. Joo. Mut hyvä. Tosiaan väylä 9, par 3, 82 metriä oikealle. Mä hakee semmoista leveetä, vähän onks toi nyt sähkömasta vai mikä toi on? On. Nimeltään. Semmoiseksi se voi luokitella. Niin, mä lähden hakemaan sitä päin.
mut pienen santsas, jos sais nyt hyvän heiton aikaiseksi, niin pitäisi olla ihan niinku korilla. Se on aika korkean heittää. Nyt hyttyset näköjään syö vähän sen. Miksi mä nyt krippaan sen noin pahasti? Ei se haittaa. Mut se on aika hyvä. Se meni itse asiassa läpi sieltä jostain. Missä se menee? Se meni kyllä aika kauas, no. Toi on kyllä aika hankala paikka. Vitsi, mä nyt krippaan jotenkin kaikki mun heitot. Sä puristat sitä kiekkoa liikaa. Ei nyt ei jotenkaan osu. Eli mä lähden nyt Sugar Gliderilla vastatuuleen. Se ei koskaan tiedä kauhean hyvää, mutta Joo. ei, se löysi puun sieltä. Nyt on hankala. No kyllä me tosta pari pelataan. Niin Ei mitään, tällä se paikka nyt huonolla heitolla. Pikku krippari tuli. Se on ollut näköjään päivän sana. Kiva tämmönen puska lähäri täältä. Nyt saa kyllä vähän tehdäkin jopa. Mene. Se oli aivan hyvä. Aika kiva tommonen hyppyputti sai Joo. aikaiseksi tosta kumminkin. Joo, se oli tosi hyvä. Oikeesti kyllä sanotaan, itse olisin mieluummin jossain muualla. Tosin mä jäin tonne taakse, että tää on huomattavasti Niin. parempi. Ai, nyt karkas. No, Lähti paarilla hyssästä. mennään, ei vieläkään bogia silti. Joo, lähti vähän hyssästä toi heitto. Mä en tiedä, ei saisi repiä niin paljon. Ei kannata. Anna Ei kiekon sais tehdä repiä. duuni. Nimimerkillä itse meni siihen ensimmäiseen puuhun. Kyllä. Mut joo. Nyt rupesi jännittää. Iski paineet. Jos me saadaan sitä tästä nyt. No niin. Meni se siinä. Oh yeah. Edelleen pysytään niin sanotusti suunnitelmassa. Bogi Tai free. kakkossuunnitelmassa. Niin, että tää on melkein nyt sit voidaan ajatella, että tää on tämmönen amatöörien perfect round, jos me saadaan tää bogi free. Ammattilaisia ei olla eikä olla eläkeläisiäkään vielä. Okei, nyt olisi niinku väylä 10, par 3, 67 metriä. Tää on tämmönen rystypainajainen. Erittäin kapea toi portti tosta, mistä pitäisi päästä, ja kori on sitten tommosen puskan kautta kaatuneen omenapuun takana. Että toivotaan, että toi tuuli ei tee nyt killeriä tässä lennon aikana. Ai, pirska. Sinne puskaan sitten päätit heittää. Joo, sinne se taisi jäädä nyt. Mut hyvällä säkällä se jäi sen verran reunaan, että sieltä olisi niinku mahdollisuus. Joo. Mä lähden itse tuolla jailbreakillä taas foreen, kun se toimi niin hyvin. Toi on aika tiukka. Mut katsotaan. Ai. Nyt se ei toiminut. Toi on hankala, toi käppi tekee just sen takia mäkin heitin niinku mahdollisimman flättinä, koska jos tässä heittää niinku joko hyssästä tai ansasta, niin nuo puut tulee heti eteen. Se ei vaan kerkeä kääntää niin äkkiä. Itse mä muistan Klovikisoissa, niin mä heitin tän niinku monta kertaa hyvin forella, mut Joo. nyt ei vaan. Mut siis nyt ei todella sulla on riittänyt. A, eri kiekko Niin, ja B, se on ollut erilainen ilma. totta. Silloin jos on tyyni sää, niin se on paljon helpompi heittää. Kyllä. Mut kyllä mä pahoin pelkään, että nyt ollaan kyllä melkoisessa mörris. Kyllä me tosta paari tehdään. Eikö toi onkin pelkästään kaatunut omenapuu? Se ei ollutkaan puska ja omenapuu, vaan se on ollut pelkästään omenapuu. Tai mikä toi on? Joku puu se. Joo, tänne puskaan tultiin. Mä otan putterimuovilla ton money shotin nyt. Tosta tommonen pikku neppi. Aika kiva tämmösen venytyksen saa laittaa. Tommonen. Se on niinku kori alla, eikö se ole? Vähän taisi ottaa tommonen pikku rolli, mut Joo. Anna olla sillä. annan olla siellä. Ota sä parempi jos saat. Se on tämmönen vanhan miehen painajainen. Oliko sä halunnut? Täällä on Sä et heitä et heitä polvelle. Ei, jos mä menen polvelle, niin mä en pääse ylös sieltä. Mennään, mä siirryn tästä edestä pois. En mä sinne heitä. Mä heitän tästä. Eli tämmönen patent pending näpy. No se on ainakin nostolla. Kuulosti, että se on aika lähellä.
Katsotaan kuinka käy. Hyvä. Tässä on niinku molemmat on. Joo, Petellä tuli vähän paremmin tähän näin. Nyt pitäisi vaan sit pikku kädenojennus noin. Lirvautus. Kiitos paljon. Ole hyvä. Jotenkin sä sait paremmin. Ei toi munkaan ollut silti huono. Se oli Ei jossain, ollut, se oli itse asiassa oli hyvä. se oli aika hyvä tosta paikasta. Ehdottomasti. Monishotti on aika kivalta tuntunen. Toi kyllä vinkeä toi Momentumi toi premium muovilla, kun se tosiaan oikeastaan mihin kulmaan tahansa sä laitat sen, niin se kestää siinä. Joo. Et nyt oikein semmoinen pieni antsa, niin se pysyy siinä. Tosiaan väylä 11, 59 metriä, par 3. Lähdetään taas semmonen jailbreak fore. Jos nyt onnistuis, tää on kyllä fore, mut kyllä tosta saa antsankin käännettyä, mut se on aika tiukka. Niin katsotaan jos vähän ehkä turhan leveältä lähti, mut onko se Ihan putilla? pitkällä putilla. Joo, saa hakea lähemmäs. No mä lähden nyt Ponskaderilla kokeilemaan sitten. Ja vasta tuli yllättäen just sit kun mä lähden kokeilemaan. No, ei voi midis. Toivotaan parasta ja pelätään jotain. Se suoristi. Suoristi. Oho. Nyt oli yllätys. Jos saadaan nyt, kyllä me tosta paari pelataan ainakin. Pelataan, mutta mä vaan ihmettelen, että miten se niinku... Nyt oli aika uusi, koska mulla on se... Joo. Tosiaan vähän kyllä jäi lyhyeksi. Joku 20. Ehkä. Mä lähden hakemaan tommoista pientä hyppyputtia, jossa sais pidettyä vaan vähän matalempaan, kun tuossa noin oksat tulee vähän. Vähän oikealta meni. Joo. Ihan buona. Ne vaan niinku tonne päin. Ei, jos pitänyt kääntää vielä enemmän oikein. No, pari korttia. Joo. Kyllä nyt on luokattoman huonoa nuo putit on käynyt. Ei mitään, mestari pistää puti sisään. Niin, ei oo näkynyt sellaisia. No, yritetään nyt sitten. Noin. No joo, kyllä se pysyy siinä. Kyllä se, no tommoset menee kyllä, mutta jotenkin niinku tosta 11-20 se väli on nyt tullut arakset. Pitää noita pitkiä putteja ruveta treenaa. En tiedä mistä toi on tullut nyt. Tosiaan väylä 12, par 3, 68 metriä. Tässä on oikealla puolella koria on Mando, niin mä lähden nyt tosta niinku puskien ylitte hakee semmoista suoraa sledillä. Katsotaan milleen käy. No se on ainakin varma. No, vähän turhan kova. Turhan kova joo. Joo. Hae lähemmäs. Okei. Forellakin olisi tuolta voinut kyllä hakea. Mä lähden kokeilemaan Gravityllä. Täällä on myötätuuli, niin tämän pitäisi pikkasen jeesata siihen, mutta aika kovaa ja korkealle pitää saada. Muuten se lässähtää tuo puska. Se parempi. No joo, Ehkä. Kyllä se kuitenkin niin näkyy, että tuuli niin rupesi lyömään maahan sitä. Jep. Tästä olisi semmonen, olisiko tästä 12-13 metriä OB suoraan korin takana melkein. Ei paha. Ja mikä parasta, vasta tuuli. Ei se jaksa. Pistit varman. Joo, ei kun se lähti tiputtaa sitä. No,
Nyt mä voin hyvin mieli runaa. Anna palaa. Ihan hyvä ajo. Hyvä ajo. Pistin korin alle. No. No ei. Se oli aivan hyvä ajo. Piti pistää koriin, mutta kori alle. No. Mitä näitä nyt on? Niin. Kori alle, kori viereen. Sivulle. Niin. Päälle. Niin. Kori alueelle. Kumpi nostaa? Nostaako molemmat? Ole! Se oli tuplapaari. Jep. Eli valomerkki. Laitetaan sinne päin. Nythän tästä tulee hauskaa, kun me ruvetaan mennä tolle puolelle, kun rupeaa tuulee yhtä lujaa. Totta. Mä käyn kiertää nyt koko ajan. Toista par 3, 94 metriä. Tie oikealla OB:tä, noin puolessa välissä 40-50 metriä Mando. Kierrettävä vasemmalta. Nyt tää tuuli pyörii taas siihen malliin. Äsken oli myötäinen, mutta nyt ei taida olla enää. Lähden lunariksella. Joo, sä heitit sinne. Joo, se käänsi yli. Käänsin yli. Joo, mä lähden Väinö Mäkelän tiipparilla, Champion tiipparilla. Haen vaan tohon niinku, pyrin hakemaan korille, mutta kun haltais väylällä, niin ja ei menis Mando väärin. Niin. Jaha, Ei oo Mando väärin. Hyvin ei oo heitetty. Mando väärin. Hyvä heitto. 70 metriä, me tultu joku 25 metriä eteenpäin. Tää oli, Tii on tossa noin. nyt oli kyllä alisuorittamista. Jos ei muuta. Joskus tulee tällaisia. Mä mietin vähän, että heitäkö mä nyt, no, mä heitän MD4. Heitän MD4. Nelosella. Sinne puskaa. Mä luulen, että se tuli ulos sieltä. Se kopsahti sen verran puuhun, että se voi olla, että se on siinä ulkopuolella. Mä lähden kokeilemaan ifolla. Se vaatii pikkasen joutuu laittaa temmiä, että mä saan tohon noin. Ei mullakin tullut kippaa yli. Ei jaksa. Ai ai. Olisi pitänyt heittää vielä kovempaa. Kiitos. Kuuse oksia alle tultiin. Kyllä tässä nyt pitäisi saada niinku paari pelattua, et pikku haara joutuu laittaa silti. Yläpanta. Aha, yläpanta. Okei. Okay. Jätit sit mulle sen. Joo. Selvä. Anteeksi puu. Pistä sisään. Mä yritän nyt, että mä sua talluisin. Noin. Se on hyvä, kun sä pistät sisään. Joo. Nyt vois sanoa kaikenlaista, mutta totesin vain, että kerrankin se onnistui. Joo. Väylä 14, par 3, 58 metriä. Kori näkyy tuolla puiden välissä. Tuossa on tupla Mando. Tää tuuli tekee tästä nyt vähän ikävän pelata. Mä lähden sledillä. Jos nyt sais heiton onnistumaan. Vähän tuuli flippas, mutta se pitäisi olla ihan ok paikalla. Se voi olla, että se on ton puun takana, mutta se nähdään kun mennään sinne. Mä kokeilen. Mä heitän vähän järeemmälle, jos sen takia, että ei tarvi heittää niin kovaa, niin mä käytän ponskeideria tähän näin nyt. Jos se suostuisi pikkasen kääntää ja tulla takaisin. Niinku tolle, mutta se ei ole kerkeä tulla takaisin. Eikä nyt tule takaisin, muuten hyvä. Tosiaan tää sledi tuli tänne ihan kivasti vähän tän puun alle. Laitetaan markkeri tohon noin. Pikku haaraputti taas. Haaraputti ei oo mikään mun vahvuusalue, niin pistetään
haetaan sitä solo birdia kyllä nyt. Et sit hae. Koko aika pistää yläpantaa. Joo. Jotenkin mä en nyt saa sitä. Ai. Sä adjustat väärin sen. Noin. Et meidän on päästä ylös. Muuten ihan kiva. Birdie. Joo. Se tuli ihan hyvän kohtaan. Joo. Tosiaan väylä 15. Pituutta ei nyt Noin varmaksi 75. 75. Näitä vähän vakaammalla jokerilla koitan lähteä hakemaan tonne Saariväylä. Sitten tossa tripla mando. Mä heitän forella. Tää pitäisi olla sen verran vakaa. Katsotaan vaan riittääkö voima. Riittäähän siinä. Menikö kori? On hyvä. Aivan loistava. Vähän korkea. Ei Se on mitään. birdie. Se oli loistava. Se oli todella hyvä. Mä lähden kokeilemaan ifolla, koska mä tarvin nyt sit semmosia, että mä saan vähän vakautta siihen heittoon. Mä voin vielä pari askelta ottaa taaksepäin. Ja on siellä vastatuulissa. Tommosen kääntää yli. Onneksi sä saat hyvin heitettyä. No me ollaan putilla. Nyt saat mennä tekemään solo birdie. Jos sen nyt pistäis. Yläpanta. Ei. Nyt mä pistän sisään. Nyt olisi tarjolla se solo birdie. Nyt pistetään oikein markkeri vielä tohon noin. Ja nyt solo birdie. You can do it. No. Meinas vielä sylkästä. Joo. Solo birdie. Rupeat laittaa tommoista jännää. Hyvä oli. Yes. Jokeri toimitti. Tosiaan väylä 16, par 3, 75 metriä. Nyt pitäisi olla ihan täydellinen, ei tuule. Mä haen jailbreakin rystyllä. Katsotaan, jos nyt onnistuisi. On hyvä. Se pitäisi olla. Oh. Menikö vähän pitkäksi? Ei. Olisiko toinen solo birdie? Hyvin lähellä todennäköisyyttä. Hae kori. Okei. Mä lähden hakemaan koria sit Stellarilla. Siinä on hyvä. On hyvä. Pikkasen vajaaksi jäi. Näkee, että se lähti tiputtaa No, saman oli tien. hyvä. Oli se ihan hyvä. Saadaan toinen birdie putkeen. Tai yritetään. Niin. Breikki tuli nyt tänne 3 metriin. Mulla olisi tässä nyt vielä jo toinen solo birdie tarjolla. Petelläkin tuli ihan hyvin tuohon rinkiin, mut tää tuli vähän lähemmäs. Laitetaan birdie. Noi. Hyvä oli. Yes. Toinen Jättebra. solo birdie putkeen ja jailbreak toimitti taas. Oli hyvä. Oli kyllä hyvä. Äsken oli aika hyvä vastatuuli, niin tosi kivasti piti niinku suorassa tän. Et tää on niinku tuulella, kestää hyvin vastatuulta ja vähän kaikennäköistä tuulta. Sopii rystylle ja forelle hyvin, että on hyvä kiekko. Kannattaa käydä ostaa omanne sportstorebigfoot.com. Väylä 17, toistiksi viimeinen väylä. Kori näkyy tuolla vähän tuolla puiden keskellä. Se on semmonen pieni, saa heittää aika suorana tän. Sitten pitäisi tulla sieltä semmonen pieni loppufeidi. Niin lähdetään hakemaan 74 metriä par 3. Lähdetään taas jailbreakillä. Just tommonen. Se on aika hyvä. Se jää ehkä aika 10 suurin Joo. piirtein. Tuo tuuli vähän pompotti sitä. Niin. Kyllä. Mä lähden, kun samalla kun sä heitit tuossa edellisellä jailbreakilla, niin mä heitän uudestaan Stellarilla, kun mä heitin edelliselläkin. Niin jos mä saisin sen nyt sitten ton, mikä tuo puu nyt onkaan sitten tuossa, niin sitä ennen pikkasen feidaamaan. Pikkasen liian Siinäkin aikaisin on aika lähti. hyvä. Pikkasen liian aikaisin lähti. Pikkasen aikaisin jo feidi tuli sieltä. Joo. No. Vähän lähdin Sooloille. yksin soolo pelaamaan, mutta olisi 3. solo birdie tarjolla.
Tuommoinen pikkusen matala kori, mut noin. Hyvä. Se oli 3. solo bird. Hieno näin. Ja Lucky Diskin jailbreak toimitin taas. Ja vimonen väylä, 18 par 3,49 metriä. Tossa näkyy vasemmalla puolella näkyy Mando. Ja mä lähden heittää monishottia täällä putterin muovilla. Ennen kuin sä heität, niin siellä on myös oikealla puolella Mando suurin Joo. piirtein tuossa puussa, niin et unohda sitä. Okei. Mä lähden kyllä silti tuolla forella, että päästäis putille. Me ollaan 9 alle. Se on aika hyvä. Vielä bogi free. Lähdetään hakemaan sitä. -10. Se pitäisi olla aika. Se on aika money shot. Se on aika money shot. Joo. Mitäs sä heität? Mä kokeilen gravitylla tosta suoraan. Joo. Jos sen saa vaan nyt silleen, ettei tuuli nappaa siihen, niin sen pitäisi liukua kyllä toi tunneli, mutta katsotaan. Ei, jänkkäsin. Onneksi sä pääsit lähemmäs. No. Jänkkäsin ton. Joo, tosiaan vähän jäi puttiin. Mitä sä veikkaat? Joku 8. 11. Okei. Se on niin pitkä. On No, se, kyllä se on ringin ulkopuolella. pistetään aviaarilla putti sisään. Ei. Oli vähän huono putti. Ja täydellinen putti. Hyvä lopettaa birdie. Joskus se onnistuu näköjään. Joo, tosiaan pienen tuloslaskennan jälkeen -8. Ja tosi hyvä kierros, niin kuin tuossa äsken puhuttiin. Bogey free. Bogey free, siihen päästiin. Ja mitä mieltä sä olit? No sanotaan näin, että itsellä olisi voinut mennä paremmin. Vähän oli semmoista hakemista vielä toi. Lopussa rupesi putti vähän toimii, mutta kyllä toi alku oli vähän kankeeta, mutta parempaan suuntaan. Joo, mullakin oli kyllä aika paljon grippareita loppujen lopuksi, mutta nyt sitten just loppuun kohden ne alkoi parantumaan. Ja Kyllä. Joo, sulla alkoi oli hieno toimimaan. toi striikki, mikä sulla tuli tuohon, tuo 3-4 välillä striikki, niin se oli kyllä pirun hyvä. Mä nyt söin sulta sen yhden birdin, sori. Joo, ei mitään. Ei mitään. Muuten oli tosi hyvä kierros ja Joo. varmaan jatketaan tätä. Aletaan tämmönen pikkusarja Joo. tähän väliin. Joo, ruvetaan etsiä tosta noin semmosia kivoja ratoja tosta noin. Täytyy katsoa joku mettäväylä seuraavaksi. Kyllä, Se olisi mukavaa nyt, kun ollaan pelattu tämmöistä avointa, niin voidaan mennä mettään. kyllä. Saada vähän semmoista teknistäkin touhua sinne. Ja me vähän muutetaan tätä konseptia. Seppo Pajulta tää on lainattu, mutta me muutetaan tätä sen verran, että haetaan se bogey free jokaiseen Joo, rataan. joo. Siihen lähdetään. Joo. Se on meidän amatööri-versio tästä. Niin, amatöörien perfect roundi. Kyllä. Se on niinku bogey free. Kyllä, tää oli. Mikä on sun seuraava kisa, missä pelaat? Voi luoja varjelle. Mä lähden Tyyneen nyt itse asiassa keskiviikkona. Keskiviikkona on ensimmäinen lähtö Nevaksessa ja siitä mennään niinku 3-4 päivää kovaa vauhtia. Kierros per päivä mennään ja siellä sitten yritetään pärjätä. Kyllä. Mulla itsellä on toi liikuntapuisto Challenge Äänekoskella ja siitä sitten taas viikon tauko sen jälkeen. Kiitos kierroksesta. Kiitoksia! Kaikki videolla käytetyt tuotteet löytyy sportstorebigfoot.comista.